Ah, jo vain se sitten tuli. Tiedätte, tämän sektorin Arto Lauria ei saa haastatella. Tämä on nettimaailmassa levinnyt käytäntö, mitä Supo on viljellyt tässä viimeisinä vuosina, niin kuin olette huomanneet, mutta semmoista lasikattua ei nyt olekaan, ettei rikki mene. Tätä te olette odottaneet tätä juttua muuta aika kauan. Mä en näytä sitä teille, mutta mä luven. Arto Lauri 256 leveli. Slim Meal lähetti tämmöten tiedon. Nettipoliisi tunnetusti ihan paniikissa, kun mä julkaisin näitä tietoja, että mä saan helmikuussa jo 10 kilowattitunti, millä mä sitten kertautan sen 40 kilowattitunti aurinkopaneeli keskitalven pakkastuoton. Ja tää on nyt sitten tämmöstä. Tommi Tuominen vastasi Artolari Puppua kesäasukkaiden haastattelua. Tää kuvasta puuhastelu. Tämä kuvasta juuri sitä hyviä asennetta, että kun tuodaan kylmät faktat esille ja näytetään, että kyllä se vaan aurinko paistaa talvellakin. Ei sillä mahda yhtikäs mitään, nytkin on 24 astetta pakkasta ja niin hemmetistä aurinko paistaa heti aamusta asti. Ei se ole niin kuin lainkaan, lainkaan sillä lailla, millä nämä aurinkopaneeli vastustajat ydinlopparit selittää. Eli idea on se, että kun aurinkopaneelista vaan pyyhkäistä muutaman kerran vuodessa tuo, niin lumet pois, että ne pystyy sulattamaan itse auki, niin sähköhän tulee niin hemmetistä. Itse asiassa mä olen nytkin menossa tuonne, ajattelin me koulun katulle katsomaan, että sieltä paneelit puhtaaksi, että saadaan oikein kilowattituntia revittyä. Se on muuten yllättävän iso osa se. Se on jopa, sen puhutaan jopa ihan kuukausien talvikertymistä. Että jos ne on koko ajan vaan lumihankkeen alla, niin eihän ne sieltä tietysti tuota, kun ne muutaman kerran käydään pyyhkäisemässä, että niin, että ne pystyy itse omalla lämmöllä sulattelemaan itseänsä auki, niin siis saadaan kyllä isoja kertymiä, semmoisia, mitä niin katolla ei pystytä kyllä juurikaan pistämään, koska niillä on huoltovaikutus, mutta nimenomaan esimerkiksi just tässä pellolla, pihalla, maan päällä olevista, niin niitä pystytään aina pyyhkäisemään paneelit puhtaaksi, niin se tuotto on talvis aivan toista luokkaa. Mennään eteenpäin. Se lukee näin. Sopiiko tiistaina 2.3.21 kello 19? Lähetämme linkin lähetyspäivä muutama tunti aikaisemmin. Mä sitten vastaan. Toki kyllä sopii. Mä pistän nyt 2021, ainakin 2021 vuoteen, niin vuoteen. Tavataan sitten siellä Arto Lauri. Eli nyt on porukka sanonut. Tässä on vaan se, mitä me. Joo, täällä on vaan hyvin kirjoitettu, kun täällä on kirjoitettu 2.3.20, mutta ei se ole tässä oleellista, vaan oleellista se, että se sopii kahteen yhteen. Ja tosiaankin niin, sitten ensi viikon tiistaina, 20, siis kello 19, Arto Lauri eli striimilähetyksiin. Ja siellä on porukat tehnyt aika tavalla töitä tämä, että tämä ei nimittäin ollut ihan helposti toteutettava haastattelu, mutta näin ne lasikatot rikkoontui yksi toisen perään ja se on hieno homma ja erityiskiitos tiimille. Ja mennään eteenpäin. Upeita tulee avaruudesta. Mehän tiedämme, että Kiina suunnittelee suurin piirtein vuoden päästä asuttavansa kuuta. Tässä on nyt tämänhetkinen Kiinan tilanne, eli kyllä näyttöä pojilla on. Kiinan Tianwen 1 luotain pääsi Marsin kiertoradalle. Kiina onnistui toisella yrityksellä saamaan luotamme Marsin kiertoradalle. Myöhemmin luotamista irtaantuu laskeutuja ja mönkiä Marsin pinnalle. Hyvä Kiina. Tämähän on ihan oikea suunta.
luotain ja laskeutui ja Kiinan avaruusjärjestö Tianwen ja yksi luotain saatiin onnistuneesti Marsin kiertoralla. Niin myöhemmin luotaimista irtaantui laskeutui tuolla. Sitten Kiinan avaruusjärjestö tuli kuudes valtiollinen toimija, joka onnistui saamaan luotaimen Marsin kiertoradalle. Tiistaina kiertoranaan saavutti Arabiemiraattien ensimmäinen luota. Kattokas, hyvä arabit. Lisäksi Marsin kiertoradalle ovat aiemmin päässeet Euroopan avaruusjärjestö, Intia, Yhdysvallat ja Neuvostoliitto. Kyllä se tästä homma etenee. Keskiviikkona Marsin kiertoradalle päässyt Kiinan Tianwen yksi luotaan tutkii Marsin mahdollista elämää sekä kartoittaa Marsin pinta- ja kaasukehää. Tutkimusotteksen luotaimessa ovat muun muassa kaksi kameraa, magnetometri, spektrometri, pinnan alla tunkeutuva tutka, ion- ja hiukkasplasma-analysaattori sekä energeettisen hiukkasten analysointilaite. Myöhemmin luotaimessa vapautetaan laskeutuja mönkiä Marsin pinnalle. Se tutkii Marsia muun muassa 100 metriä pinnan alle tunkeutuvaa tutkaa. Oho! Ja tutka säähavaintolaitteella ja pinnan koostumusta tutkivalla laitteella. Kyseessä on Kiinan toinen yritys saada luotaan Marsin kiertävälle radalle. Kiina onnistui vuonna 2011 Marsin pyrkimisen Popos Grund-luotaimeen osallistui, joka oli Venäjän avaruusjärjestön Rosmosin johtama missio. Se pyrki tutkimaan Marsin Popos-kuuta, mutta laukaisun jälkeen ongelmat jatkivat luotaimen maata kiertävälle radalle, kunnes se tuhoutui ilmakehän 12. Ensi viikolla Marsi yrittää laskeutumista NASAn Perseverseen mönkiä. Sen mukana lentää ilmatieteen laitoksen ja Vaisalan kosteus- ja painemittauslaitteita. Wow. Kyllä on avaruudessa ruuhka. Hieno homma epäilijöille ja simppeli kysymys. Jos ilmakuplaa vedessä ja siinä on 0G, mitä tapahtuu? Esimerkiksi niin kuin avaruuden olosuhteissa. Kato tässä. Tämä on tämä, what's happened to a beer ball, 0G. Näin on lainaa tuohon jotain. Siinä näette. Gravity, siellä on. Siellä näette vesipallon sisällä nollakeessa, niin se muodostaa ympyräisen pallon. Ja sitten sen sisällä oleva ilmakupla, niin se ei mene mihinkään. Tämä on avaruudessa kuvattu reaaliaikainen kuva. Tämä olisi paha isku näille flattateoretikoille. Totta kai, niin kuin mä olen pulkanut tehdä. Eli tässä näette niin kuin kaksi elementtiä. Eli kun vesi on vapaasti ilman nollakeet, siis ilman gravitaatiota, niin se muodostaa pallo. Eli avaruudessa kaikki muodostaa aina pallo, tämmöitä sula-aineet. Ja sitten on tosiaankin tämä, että ilmakuplaiset ei pääse pyri pois. Mikä on tietyttävää. Hiukan outo, koska kerran veden pitäisi vetää tämän puoleensa. Ja kyllä se vetääkin. Kyllä se ilmakuplaiset ajautuu ulos, koska gravitaatio vetää tätä, itse tätä kappalettakin puoleensa, mutta se on aika hidas se ilmakuplan häviäminen. Eikä tavallaan sitä saa hiukan niin kuin oikaistukin tässä hommassa. Nollagravitaatiossa ilmakupla ei kovinkaan aktiivisesti nouse ylös. Se muodostuu ensinnäkin niin kuin on pallomaiseksi sielläkin, eli normaalisti kun ilmakupla menee ylös, niin se on tämmöinen räpelöinen. Ja kun se kaveri purotti sen tämän pullo, niin se muuttui heti ympyräiseksi. Ne ilmakuplat lakasi vaan liikkumasta. Tämmöisiä ja eteenpäin. Tilanne 11. helmikuuta 2021. Kattakaa sieltä realiteetteja. Siellä on 10,6 kilowattituntia. Ja vielä tulee parisataa wattia tulee. Joo.
Näin se homma etenee. Katsotaan, ja se piikkiteho oli sitten jo 30 kilowattia. Pakko olisi tarvittu olemaan jo semmoinen taas 15 astetta heittämällä. 30 kilowattia piikkiteho. Niin kova pakkane alkaa tulemaan taas, että tuossa lähdetään lenkille ja aurinko vielä paistelee tuolla horisontin takana, mutta rupeaa olemaan. Eli 10,6 kilowattituntia saatiin helmikuun 11. päivä. Se on tommonen 42,4 kilowattituntia. Kyllä niillä lämmittelee tämmöisillä talvipakkasilla komeasti. Ja eteenpäin. Helsinkiin on Amerikan suurlähetystö teettämässä ilmeisesti jo toista pienreaktoria. Teemu Vehkola lähetti mun kuvaa siitä työmaasta. Katsotaan tuosta vähän tarkemmin. Keskuspelastusasema. Siinä on noita tietoja. Työmaa-alue ja työmaa-alue konsti. Täällä on kuulemma räjäytykset menossa. Tosiasiahan on se, että Amerikan suurlähetystö vaatii omille tonteillensa oma riippumattoma sähkötuotantoyksikkö. Se on käytännössä ollut pianos ydinvoimalla, mitä on esimerkiksi kuin Etelä-Koreassakin, niin joka sotilastukikohdan alla on semmoinen. Ja tämmöinen on tullut näköisesti Helsinkiin nyt sitten. Siellä on valtava Kenojärvi ja muu kaikki, miten sitten käytetään jäähdytykseen ja muuhun. Vesihuollon varmistukseen ja muuhun. No kiitokset Teemulle vaan materiaalista. Tiedän, onko jotakin reaalimaailmankin kuvaa tulee näistä asioista, ettei kaikki jää ihan piiloa. Ja mennään eteenpäin. No, eipä se. Eipä se Pennanen kai ihan täysin mustista mustin kaveri ole. Kattokas. Tää on mun video. Arto Lauri Vihermaa Pennanen Pääkkönen. Täällä on Pennanen vastannut. Hyvä meininki ja laatu musa. Niin jopas nyt Pennanen pääsi yllärin tänne pukkaamaan. Näiltä osin peukkua. No. Ja eteenpäin.